Cebu Chatterin koukun vaihto. Koukuthan tylsyy ajan myötä ja ruostuu, joten niitä olisi hyvä välillä vaihtaa uusiin. Otetaan vanha koukku pois ihan raasti vaan sivuleikkureilla poikki ja uutta tilalle. Mä oon itse tykännyt käyttää tuota Mustadin Cebu koukkuu 2/0 koossa. Se on aika terävä ja hyvän kokoinen koukku. Avataan toi koukun silmukka sivuleikkureilla. Väännetään sitä auki sen verran, että sen saa pujotettua takas tuohon Cebu-päähän. Ja sit vaan toi koukun silmukka puristetaan pihdeellä kiinni. Tuossa koukussa on semmoset pienet väkäset varressa, mutta mä suosittelen kyllä liimaamaan sen kiinni. Mallataan eka vähän jigiä, että se on siinä nätisti, ei mitenkään mytyssä tai vinossa. Ja ainakin tää Gorilla Gel pikaliima on toiminut mulla itse asiassa ihan kaikissa jigeissä materiaalista riippumatta. Nyt se ainakin pysyy siinä paikalla, vaikka kalat vähän pyrstössä roikkuiskin. Ja tässä on jotain jigejä, mitkä mulla on toiminut hyvin. Toki varmasti moni muukin, mutta näitä mä nyt oon henkkoht käyttänyt. Kunnes taas keksin jotain uutta ja löydän uusia hyviä jigejä.